Tervemmos ja tervetuloa tekniikkaluolaan. Nyt arvostellaan Huawei P-Smart 2019. Alkuperäinen P-Smart menestyi erittäin hyvin ja menestyy yhä edelleen. Ja nyt sitten Huawei yrittää tehdä saman tempun uusitun mallin kanssa. Tosin 2019 versio, mikä tuli nyt viime vuoden lopulla myyntiin, niin tässä mennään vähän eri kulmalla. Eli nyt haetaan ihan selkeästi tämmöistä näyttävyyttä. Tässä on hienon näköinen takakuori, pitkäkäinen näyttörakenne, pieni kameralovi. Niin katsotaan, kuinka tämä P-Smart 2019 sitten lunastaa paikkansa puhelin rintamalla. Ja mä nyt teen semmoisen veivauksen sitten tässä, että koska tämä puhelin on ihan selkeästi mua nuoremmille ihmisille suunnattu, niin mä otin myös pari teiniä mukaan testaileen tätä. Ja tässä nyt muutamissa kohdissa vähän sitten teiniäkin arvio otetaan mukaan. No laite itsessään on näyttävä, mutta ei käytännöllinen. Elikkä siis tämä takakuori, mikä nyt on hyvinkin hienon näköinen, niin se on muovia. Se ei ole lasia, se ei ole alumiinia. Niin voisi kuvitella, että se hyvinkin äkkiä kerää naarmuja kyllä pintaan. Se itse asiassa toinen testilaitteesta, mulla oli siis kaksi, yksi itsellä ja yksi teineillä. Niin kyllä tämä teineillä ollut testilaite, niin kyllä se vaan kummasti keräsi naarmuja, vaikka sitä pidettiin aika kiltisti ja netisti. Ja niinpä mun mielestä tuossa nyt on pikkusen tultu takapakkia alkuperäiseen P-Smarttiin verrattuna, koska tuosta alumiinista pintarakenteesta on luovuttu. No edestä tosiaan tämä laite on saatu hyvinkin nykyaikaisen modernin näköiseksi. Tämä näytön kuvasuhde on tämmöinen pitkäkäinen, näyttölovi on saatu erittäin pieneksi. Eli siitä kyllä ihan selkeätä plussaa. Näytön reunukset on aika pienet, eli näyttö kyllä hallitsee hyvin vahvasti tuota laitteen etupuolta. Ja lisäksi tätä puhelinta on mukava pitää kädessä. Se on hyvin muotoiltu. Ja toi sormenjälkilukija toimii ihan äärettömän hyvin. Eli totuttua Huaweita sormenjälkilukijan osalta. No käyttöjärjestelmä tässä on EMUI. Ja tässä on ilahduttavasti Android 9 jo esiasennettuna, ettei tarvitse odotella mitään päivityksiä, ja se on ihan äärettömän hyvä juttu. Normaali käyttö sujuu ihan mukavasti, en huomannut mitään hirveitä pykimisiä, pelaaminenkin onnistuu, toki laite lämpenee jonkun verran, mutta ei nyt mitään älytöntä, että esimerkiksi PUBG Mobile ihan medium grafiikoilla, niin ihan mukavasti se pyöri. No näytön koko on 6.21 tuumaa, katselukulmat on hyvät, värit on ihan mukavat, jopa näin LCD-näytöksi, eli eipä tässä nyt ihmeempiä. Ulkona kirkkaassa valossakin ihan kohtalainen suoritus. No sitten kamerapuoli. Lähdetään ensin tuolta takaa liikkeelle. Siellä on 13 megapikselin ja 2 megapikselin sensorit. Ja toi 2 megapikselin sensori, niin se huolehtii vaan tästä syvyysinformaation tallentamisesta. Eli tällä nyt sitten periaatteessa pystyy siirtämään tarkennuspistettä, jos niin haluaa. Mä sitä kokeilin ja se toimii. Miten toimii. Et ei se nyt mikään ihan äärettömän hyvä ole. Että pikkusen semmoisesta muhjusta se on sitten se tarkennuksen siirto. No tässä on myös sitten joitakin tekoälybrändettyjä juttuja, esimerkiksi maiseman tunnistusta ja muuta. Siellä on joitakin tiloja, mitä se tunnistaa. Ja tästä nyt oikeastaan meidän nuorisolta tuli sitten vähän pyyhkeitä tästä kamerasta. En tiedä, siellä varmaan odotettiin, että se olisi vähän parempi. Mutta no, ylipäätään arvio oli, että ihan ok kamera. Ja mä oon itse vähän samoilla linjoilla, mutta se täytyy sanoa, että hintaluokkaan sen nähdä ihan ok suoritus. No sitten videopuoli tuossa takana, niin täällä pystyy kuvaan siis Full HD 60 fps video. Ja tässä on itse asiassa oletuksena päällä 720p. Ja silloin se kuva onkin yllättävän vakaata, eli siinä on elektronista vakautusta todennäköisesti käytetty. Että sitten kun siirrytään siihen Full HD, eli 1080p, tarkkuuteen, niin sitten toi vakautus ei ole enää käytössä. No etukameraan kanssa ihan ok. Se täytyy sanoa, että tässä on mukavan laaja tämä näkymä. Eli ei ole kauheasti kropattu sitä. Siitä mä tykkään kyllä. Mahtuu kaveritkin sitten mukaan samaan kuvaan. Ja tässä on nyt sitten kauneustoimintoa, vähän AI-toimintoa ja sun muita. Mutta kaiken kaikkiaan ihan ok etukamera. Ja videopuolella sama homma kuin takakameran kanssa, eli 720p laadulla vakautus on hyvä ja 1080p laadulla ei niinkään. Tässä testataan Huawei P-Smart 2019 etukameraa nyt Full HD laadulla, eli 1080p. Ainakin vielä näyttää suhteellisen hyvältä. Toi Kirin 710 prossu mahdollistaa sen, että akun kesto tässä puhelimessa on aika hyvä.
että siitä tuli kyllä nuoriso-osastoltakin kiitosta. Eli että illalla hyvinkin ankaran sometuspäivän jälkeen, niin kyllä sitä virtaa oli vielä ihan mukavasti, että jopa sinne toisen päivän puolelle pitkälle päästiin. Että se on ihan selkeästi yksi tämän puhelimen parhaita puolia. Jos nyt otetaan tähän loppuun 3 plussaa 3 miinusta tästä laitteesta, niin plussia on ihan selkeästi näyttö, akun kesto ja ulkonäkö tietyin varauksiin. No sitten nämä miinukset meikäläiselle, niin just tämä kestävyys vähän epäilyttää, eli se vähän liittyy tuohon ulkonäköön. No kamera ei ollut ehkä ihan niin hyvä, mitä mä oletin. Ja sitten päivitykset on aina vähän kysymysmerkki Huaweiin puhelimissa. Joitakin puhelimia päivitetään hyvin, joitakin ei. Ja teille kaikille, jotka jaksoit katsoa loppuun asti, niin pikku tipsi. Huawei Nova 3 saa tällä hetkellä hintaan 299, ja täytyy sanoa, että siihen rahaan niin ehdottomasti kannattaa kyllä ottaa se kuin P-Smart 2019. Siinä meikäläisen tipsi, ota tai jätä. Jos tykkäsit videosta, heitä yläpeukku ja pistä kanava tilaukseen. Ei muuta, kun nähdään ensi videon merkeissä. Kari kiittää ja kuittaa.